No moi. Nyt on tämän päivän haasteen aika. Katsotaas, mitä me tällä kertaa onnistutaan tekemään. Okei, mä pystyn vaihtamaan näitä hahmoja. Onks tää blondia? Ei täällä ole blondia. Onkohan näillä mitään eroa? Okei, otetaan tää sitten. Katsotaan, minkälainen tää on. Mä veikkaan, että tää on pelkkä skinni, mutta katsotaan. Tuossa oli heti ensimmäisenä tommonen. Elikkä toi hyppäs. Au! Okei. Mä aina unohan, että noi yhdet jutut on noita pahisjuttuja. Ansoja siis. No toivottavasti me nyt pärjättäis vähän paremmin mitä viimeksi. Okei. Yritä vaan. Ai! Et tapa mua. Tuolla on se nainen. Ei! Tuskaa. Mä tarvin semmosen peliohjaimen ihan selkeästi. Joku sanoi, että semmosella on helpompaa pelata tätä. Okei. Taas oli näin lyhyt peli, niin pelataan taas tätä nurmipeliä vähän aikaa. Tehdään silleen, että jos tää on tää päivittäinen juttu lyhyempi kuin pari minuuttia, niin sitten me pelataan tätä aina vähän matkaa, tai siihen ensimmäiseen kuolemaan asti, joka tulee todennäköisesti hyvin pian. Mun pitäisi varmaan treenata etukäteen aina ennen tuota päivittäistä haastetta, että mä saisin niinku, you know. No ehkä mä kehityn tässä ajan mittaan. Juju. Seinät liikkuu kyllä. Hei, onks tää sama? Mitä? Ei se oo sama, koska mä en kuollut tuossa, mutta hyvin vastaavan näköinen. Alkukohta siis. Haa! Kiitos, Hämis. Mites nää nyt voi... Jos mä ajatan... Ei, tää ei nyt toiminut. Ei, mutta toimi se varmaan se mun... Joo, siellä on yksi nuoli näköjään tuolla aina ja... Haha. Haetaan täältä nää. Haa. Ne on karmivia. Nouses nyt siitä. Hui. Mitäs mä otan ton? Pystynkö mä heittää tällä? Jotain. Pystyn. Hei, toi onkin hyvä. Mä haluun sen takaisin. Ei! Anna mun nuoli. Mä haluun tähän. Noin. Joo. Tää onkin kannattava ottaa noin nuolet mukaan. Tuolla on toi blondi. Ootte oikeassa, se näyttää vähän multa muuten. Eli jos mä laitan ensin köyden tähän. Sitten laitan tuohon pommin. Help. Laitan tähän uuden pommin. Ei kun siis köyden. Mitäs mä saan ton nyt kotiin tuosta? En mä vissiin saakkaan. Okei, tää taktiikka ei ihan toiminut. Hei, toimipas! Yes, loistavaa! Päästi eka taso läpi. Jee, anna pusu. Kiitos. Okei, emme jaksata katsoa pisteitä. Taas kivi. Hei, mikä toi oli? Tää näyttää vaaralliselta ja siltä, että se koituu mun turmioksi. Voitaks mun siihen tuoda se keltainen patsas? Se näyttää vähän tuommoiselta alttarilta. Katsotaan, jos me onnistuttais ottaa tuo. Hetken, tässä on tää... Joo, en tarkoittanut heittää tuota, mutta ei se mitään. Au. Enkä tarkoittanut tehdä noin, mutta ei sekään mitään.
Tää on hieman vaikeaa näppiksellä. Hiiri. Okei, sitten. Au! Ehkä mun kannattaisi katsoa alas ennen kuin mä hyppään. Okei. Onkohan se niin, että jos mä... Wow, tuolla on joku iso. Ei! Mä näin tuo ansa ja mä mietin, että mä heitän sinne pommin, mutta sitten mä hyppäsin ja... Okei. Ei muuta kuin huomiseen sitten. Nähdään huomenna. Moi moi!